Siis Tuomas, mikä nyt pääsi unohtumaan ihan oikeasti siellä? Mitä me tehdään, kun me tullaan luokkaan? No. Me tervehditään. No, huomenta. Joo. Nyt vedä se ovi kiinni sieltä ja tuu tänne eturiviin istumaan. Kyllä sä tiedät, miten me hoidetaan YT-linjalla nämä jutut. Ja sit sä vielä haukottelet kaiken ton jälkeen. Ihan oikeesti, Tuomas. Jos mä olisin sun pomo, niin mä en todellakaan palkkais sua tai pitäis sua töissä. Nyt keskityt siinä sit lopputunnin ihan kunnolla. Noniin, nyt mä yritän oikeesti aloittaa tän tunnin uudestaan. Eli siis edustuksellinen demokratia. Haluaisiko siitä joku, vaikka daamit siinä kertoa, mitä se tarkoittaa? Jaha, huomenta. Kai sä ymmärrät, Petrus, että tää tunti keskeytyy, jos sä tulet myöhässä tänne näin. Ihan oikeesti mä en jaksais koko ajan säätää ja tää keskeyttää tää oppitunnia. Mä en jaksais heti alkaa saarnaamaan sulle aamusta. Joo, sano mä myös. Noniin, tuu sisään sit. Sulje se ovi perässä. Noniin, sit laitetaan täältä se Yle Aamu-TV pyörimään. Siellä on tosi mielenkiintoisia vieraita tänään. Ja sitten sen jälkeen etitte sieltä hyviä käsitteitä, vaikeita käsitteitä ja roustaatte mua. Ja kahvirahat sit sille, joka heittää sen pahimman kysymyksen. Siinä vähän tsemppii teille. Tervetuloa Jälkipörssi, Tiina Helenius, Timo Vesala ja Valtteri Ahti. Kiitos. Kiitos. Trumpin... Kiva, kun te kaikki jaksatte täällä näin hyvin tää tunnin. Ihan hyvää työskentelyä ja tässä on sitten vielä 10 minuuttia aikaa, että jaksetaan painaa loppuun asti. Sitten mä lähden vainoon niitä perskareita. Mä etin sen pahimman sieltä ja käyn sen kimppuun ja otan ehkä tästä Tuomaksen muovukset. Kyllä Tuomas lähtee siitä. No niin, nyt aloitetaan. Ines. Aissa. No niin, mitä sit sanotaan? Anteeksi, että mä oon myöhässä. Kieli on mieli ja äidinkieli on elämänhallinnan väline. Jaahas. Huomenta, anteeksi tuon myöhässä. Kieli on mieli ja äidinkieli on elämänhallinnan väline. Huomenta. Anteeksi, on myös äidinkieli on mieli ja elämänhallinta on elämän keinoväline. Aissato. Onko sulla hammastahanaa suussa? Käyppä pesee. Sampo! Senkin nakki! Purkka pois suusta! Suomen kansan vapautta suojellessa. Teräspajat Pohjanmaan, Urhos, Kallin, Karjalan, Jäämit ja Salon miehet rintamahan. Teräspajat Pohjanmaan. Tulkaa nyt, tunti alkaa. Ja äänet mediat sitten siihen boksiin. Onko nyt paljon matteja jäänyt sitä ääniä päälle? No niin, ja sitten otetaan läsnäolijat, eli ilmeisesti Petrus vaan tänään poissa. Ja sitten puhutaan vähän keksiajasta, eli viime syksyn ylppäreissä piti puhua keskiajasta, mutta sitten ne juntit puhuu keksiajasta.
No niin, ja sitten otetaan pakollinen läksyn kuulustelu ja neuvona sanoo sen numero 5 ja 10 välillä. 6. Ja Heiti sanoo vastauksen. Minkäslainen oli tämmönen sääty-yhteiskunta? Nyt en kyllä muista, että ei lähde tänään. Voi Ai ei tänäänkään. Koita nyt ees. Se on jotain siinä on säätöjä jossain järjestyksessä. Ei lähde. Niin varma. Okei. No se on sitten Heitille 3. punainen miinus tähän jaksoon, niin se on sitten ennen koeviikon alkuun palata tuosta Suomen ja Ruotsin välisestä suhteesta keskialan esseen. Voi No, eipä sitä kirjoilla nyt kumminkaan oppitunnilla, mutta voit sen seuraavan numeron sanoa 5-10 väliltä. No laitetaan 7. Et se mikä Ronaldo. Ja Pesonen laittaa se puhelimen pois keinovalosta. Noniin, ja te jäätte sitten tänne välitunnin ajaksi tekemään nyt kotitehtäviä tai tulevia kotitehtäviä ihan teistä kiinni, niin kello on jo sen verran paljon, että mun pitää lähteä Teesoniin siirtää sakkopaikalta. Ei mun palkka niin hyvä hyväksi, niitä maksaa paljon. Noniin. Sori, mun Sisään siinä. Joo. Missä mun paikka on? Siihen niin istut Maibritin viereen. Petrus! Kynän paperi. Sanakoen menossa. No joo. Laitan nyt tämän ajastuksen 7 minuutiksi, niin tehdään nämä 30 tehtävää siinä. Viimeinen minuutti meneillään. Tarvitseeko joku lisäaikaa? Petrus! Minuutti aikaa! Keskity nyt! Everybody leave your stuff! Leena, se oli vaan mun herätys. Puhelimet pidetään laukussa! Ei kuulu oppitunnille! Merkki on ollut täällä. Para Gabriel, aikuinen Kuuman kostean, minä tunsin Mombasaan. aikuinen nainen muka on. Vapautta sen mä voin riistää. Voivamme valmistukoon, tahdomme päättää. Hei, ootteko te kuullut tällaisesta Hear Me Out TikTok-trendistä? Eli tässä on tällainen kakku. Mäkin tein tällaisen. Kotona. Hei! Nyt ne kännykät pois, kun mä näytän tän TikTokin tässä teille. Joo. Tää on tällainen, joo. Ja mä tein tällaisen Hear Me Out-kakun. Tää on nykyään tällainen trendi. Jos tälleen näkyy hyvin tää uskonnon medioituminen ja siirtyminen sosiaaliseen mediaan. Paavillahan on Twitter-tili. Voitte käydä sitä katsomassa. Aloitetaan tietenkin Jeesuksella. Sellainen hyvä
presenssi elämään. Sitten tietenkin Paavi. Paavi on boss. Sitten hänestä mä en oikein tiedä. Hän näytti Jeesukselta, niin hyvä tietää, että Jeesus löytyy vielä kadulta tai jostain. Sitten tytöt kouluun. Tää on sellainen, mihin meidän pitää yhdessä panostaa. Minäkin olen ollut Afrikassa tätä tekemässä, että tytöt pääsis kouluun. Ja sit siihen perään tasa-arvo. Tosi tärkeitä juttuja. Sit Paavi. Ja varmuuden varalta. Eksistentialismi. Tää on tällainen, mitä te voitte miettiä silleen itekin kotona, että tarvitte tätä elämää. Jos ei ole siis ihan niinku miettiä sitä siellä kotona. Sitten Tete Parkkonen. Tää saattaa saada tytötkin kiinnostumaan tästä uskonnosta ja sosiaalista mediasta, kun se on kuitenkin Suomessa vielä juttu, se kristinusko ja sellaiset. Vaikka vähän muuttuu tää julkikuva. Ja sit vielä Paavi. Ihan varmuuden varalta. Paavi on boss. Kiitos. Tää oli mun Hear Me Out -kakku. Eeva, Aara, Gabriel, Linnea. Sieltä vielä yksi sointu. Toinen. A, E. Ja vielä kerran. Aikuinen nainen mä oon. En voi vanhastas. When your legs don't work like they used to before. Voihan Sigma-passit sentään, toihan on Anu! Onks tää elos? Mun on pakko kertoa muillekin, sille ei skulaa pulssi! Te ette ikinä arvaa mitä Sigmaa mä just löysin. Siis mitä ihmettä tää nyt tapahtuu oikeesti? Mä löysin Anun makaamasta maasta. Okei, joo. Ei sillä skulannut pulssi! Was? Das kann nicht wahr sein. Niin! Mitä me tehdään? Näettekö te mitä mä löysin? Ai. Nimenomaan! Mä tiedän. Suomi poika, lähiös tullu ja silti voitan. Näin sut kerran, olin sulaa voita. Mitä vaan haluut, lupaan et hoidan. Äänet Koulumme länsisiivessä on alkanut vesieristön huoltoremontti, jotta aurinko paistaa itäsiiven toimistokulmaan oikealla asteella. Poraajat tulevat paikalle joulukuun 25. päivänä.
Tämä akuutti peruskorjaus toteutetaan osana laajempaa katonpaikkailua-operaatiota, jonka tavoitteena on korjata länsisiiven rakenteet ja varmistaa, että kaikki toimii taas kuten pitää. Samalla hoidetaan myös seinien tasoitustyöt, jotta pinnat saadaan siisteiksi ja valmiiksi maalausta varten. Poraajien jälkeen paikalle saapuvat ikkunamestarit, jotka asettavat uudet lasit täsmälleen oikeille paikoille. Tämä työ on tärkeää. Pekko, nyt se puoli pois keinovalosta. Joo. Oi, mitäs noi on? Nää on vaan näitä rakkauskirjeet lukiolaisilta. Mitä? Miks mulle ei oo tollasia lähetetty? Dear! Oh dear indeed! Nämä muutokset voisivat aiheuttaa ylimääräisiä Anteeksi, arvon rehtori, tämä keskeytys, mutta may I suggest we talk about the elephant in the room? Ja, das glaub ich. This is no okay! One of us might be guilty! Mä lähden nyt joululomalle. Kaikki mukaan vielä kerran. Vähän lieventää tunnelmaa. Hyvää joululomaa kaikille. Moro. Niin toi hörö lähti. Mullakin on golftunti ja mä oon täällä. Ois tollakin joku velvollisuus. Mullakin autosakko paikalla. Noniin, 3 mainoa nyt vaakkalaudalla. Meillä ei enää ole varaa joutua uutisiin. Täältä ei poistu kukaan ennen kuin homma on selvitetty. Kukaan ei poistu, eikä ilmoita asiasta viranomaisille. Meillä on koko joululoma-aikaa ja koulurakennus on tyhjänä. Petri, mä luotan nyt, että sinä otat ohjat tämän asian ratkaisemisessa. Joo, kyllä se järjestyy. Aki, ei mitään hätää. Nyt kaikki sit lähtee fundeeraamaan tätä asiaa ja me kyllä selvitetään tää murhaaja yhdessä ihan silleen talvisodan hengessä. Et kahvirahat sille, joka selvittää tää. Erkki ainakin innostuu siellä takana kahvista. Jos joku on eromassa tai tarvii muita palveluita, niin te tiedätte mistä mut löytää. Noniin, nyt on mun aika loistaa. Me ratkaistaan tää murhaaja todennäköisyyslaskulla. Jukka, ei se ihan noin mene. Ei kulta. Iskä, milloin sä tulet kotiin? Isä on nyt tällä hetkellä töissä opettamassa peruskoulumatematiikkaa fysiikan opettajalla. Ai oikeesti? Joo. Isi tulee kohta kotiin. Ei se isi oo tulossa kotiin! Mitä? Ja vastaus on... Se näyttäisi olevan sinä. Tässä on kyllä nyt jotain. Mä tarkistan tästä GeoGebrasta. Tästä hyvästä voisit tappaa sut. Kyllä se täältä... Liity naispuolella. Siis, mitä ihmettä? Erkki! Tästä on kyllä pakko nyt kertoa jollekin. Mitä mä teen? Pakko kertoa Sarille tästä ihan oikeesti nyt. Sari, hei katsoppa tätä. Mulla on tästä tämmönen aika villiteoria, että mä löysin tän tuolta Erkin luokasta. Ihan se Erkki, jos pystyisi kertomaan lätkästä. No, sä oot kyllä tossa varmaan ihan oikeassa. Aika hyvä näkökulma. No niin, läppä nyt vetää sit, mitä tätä Petruksen korjata.
Okei, joo, anteeksi. Tsemppii siihen, se Petros on kyllä aikamoinen veijari. Huhhuh. Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Ah putain. Allô Petri? Allô Petri? Ah mais j'ai trouvé le cadavre de Mikko. Oui oui? Ah merde. Sorry. Siis anteeksi, mä löysin Mikon ruumiin. Joo, ruumiin. Mitä me nyt teemme? Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Sami, sä oot taas myöhässä ihan oikeesti. Ihme säätäjä sä kyllä. Ai, kato. Myöstyi vähän lennolta ja parin kaverin kanssa tuolla Haagissa muutamalle tuopille. Osaan kyllä pitää hauskaa siellä. Siis ihan oikeesti. Mä oon yrittänyt pommittaa sulle viestejä koko ajan. Oot sä edes kattonut sun WhatsAppia? Tiedätkö yhtään mitä täällä tapahtuu? Ai saunailta? Ei siinä on mitään ongelmaa. Ei, pikku joukki. Mulla on lähtö tossa Firenzeen ja Lissaboniin kohta. On tää vaan rankkaa tää meidän opettajien duuni, eiks niin? Siis ihan oikeesti Sami. Sun pitää nyt kuunnella, mulla on oikeesti tärkeä tiedä. Musta tuntuu, että Erja Riitta on se murhaaja. Se tappaa täällä ihmisiä. Murhaaja? Ai. Mais t'inquiète Petri, c'est la vie. Oho. Joo, taitaa olla aika tehdä lähtöselvitys. Hei, pitäkää hauskaa. Toivottavasti mysteeri ratkeaa. Arrivederci. Ihan ihme säätää toi Sami. Ihan oikeesti. Ihan ihme juttu. Tämä tilanne on kyllä, dare I say, terrifying. My goodness, Tuomas, would you stop that? Mutta nyt on joululoma. 4. vuosisadan minä olen opettanut tässä talossa and never has anything like this happened before. Mikä hörö? Huomaa kyllä, että Tuomas kuuluu pitkään matikkaan. Pöri, pitää lähteä siirtää porikkikiekkoon. Aina sulla on se auto jossain. Onkohan se Ossi siellä autossa? Siis täällä se Ossi on. Mitä ihmettä sä nukut siellä? Ihmeen laiskimus. Hei hemmetti, se ei herää. Siis mitä ihmettä tässä koulussa tapahtuu nyt ihan oikeesti? Tää on ihan ihme touhuu. Mikä ihmeen ruskeahupparinen jätkä tuolla hiihtää nyt? Nyt mä kyllä löydän se ihan oikeesti. Mikä ihme tää musiikki on täällä ihan oikeesti? Me on varmaan perskarit taas sekoille täällä. Tai sit se on se murhaaja, mä oikeesti nappaan sen nyt. Musta barbaari! Mitä ei? Halun sali niin paljon repiä, et seinää mun kuvan all lukee. Vuoden työntekijää. Kuka pelkää? Mä tulin testattaa teidän koulusaliin. Okei, joo, mut
Mulla on kyllä tosi paha tilanne tässä nyt päällä, että niinku, mä tarvitsin vähän jeesiä. Äijä kyllä näyttää siltä, että saisi tosi hyvä auttaa. Kyllä sä tiiät, mut mulla on treeni kesken. Sitten hei, salileka, salivika. Tiedätkö, me opettaa jotain dinosauruksista. Ihan ihme porukkaa, kun ei nykyään sapua saa tänne näin. Nigga, sun pitää olla salileka, salivika. Still alive, nigga. Yö musta ja niin on mäki. Joka yö kohtaan unessani Tupac. Se sanoo kuuntele mua veli nyt. Valkoiset ei ota tosissaan jos et on revitty. Mä heräsin hikisenä, huusin ääneen Still alive, nigga, pakko saada pumppu päälle. Kuolemaan asti, valmis rippaa. Ne yrittää lähettää barbaarin takas Afrikkaa. Mut en oo menos backiin, mua ei pidättele häkki. Liian vahva, liian bläkki. Sun ei tarvi mua enempää motivoida. Mä oon paha, musta mörkö, en oo sun kotipoika. Jos mun täytyy, niin on valmis sali lyöpyy. Ei kipu, ei hyötyy, nekru Mä käyn sossus enkä purahies. Mulla on jo vaikein duuni Suomessa, mä oon musta mies. Kuka sanoo, et sä tuloksiin ilman duunia? Salileka. Kalle! Päivä. Osaa selittää. Mitä teillä on täällä? Laita missä musiikki. Mitä jätkä tulee tekemään? Pidetään hauskaa. Tää mitään hauskaa. Noniin, kaikki mikä ei kuulu teille, tänne. Anna nyt se. Sullakin oli yksi. Ja suksitte nyt täällä. Yksi kerrallaan. Päivä on kyllä hyvä maku. Tää. Pasi! Mitä täällä tapahtuu? Oh dear. Sorry. Eva, I sense there's something fishy going on here. Hei, tää on ihan niinku se sarja Petolliset, tiedätkö sen? Petri! Tää nyt vaan, mä löysin Pasin tuolta Montun vessasta. Silloin oli semmonen perskareitten sähkötupakka suussa. Hei, miten sä oot aina se, joka löytää nää ruumiit? Niin Petri. Tuo ei kyllä ole lol. Tämä on sus. Sorry. Siis mitä ihmettä nyt oikeesti? Sorry. Kyllä se sarja ainakin kirjattuus. Tää on kyllä oikea klassikko. Ei Herran Jumala, nyt kun Pasikin on jo kuollut ja se on tuolla Jeesuksen luona. Musta tuntuu, että toi Petri on se, joka on tappanut. Meidän on pakko tehdä jotain. Hei, jos tää ei oo ihan plää, nyt meidän on pakko tehdä jotain. Mennään tekemään. Mä osaan käydä.
tästä on kyllä Fredberg mieltä. Siis eihän tää nyt ihan oikeesti voi olla totta. Ihan oikeesti. Ei tää on hyvä, että mä lahjoitin kaiken Afrikkaan. Tässä ei edes hajauttaminen auta. Hei! Nähtiin, nyt olisi voitonjuhla-aika! Joo, totta hemmetissä. Aletaan ottaa. Thank you. No joo, sä teki noin. Ei Valle. Saisiko Leenalle olla? Yes, please. Thank you. Ole hyvä. Itelleni. Haluatteko Sumenes, tekin? what about me? Kaadatko? Kiitos. Nää pitää kurotella sinne kotikaupille. Anna nyt tohti. Jos kohti tekin sillä nopeasti. I would like to give a speech. Ei Leena, ei tossa saanut kyllä kukaan selvää. Hei kaverit, mulla on niin hyvä fiilis, että mä haluan laulaa teille kaikille vähän jotain. From the top, niin kuin te sanotte. Aikuinen nainen mä oon. Eikä se riitä. Mä olisin just halunnut kaikki mukaan. Merci, merci. Chers amis, nostetaan malja. Chin chin. Jotain sinne päin. Malja. Mistä sä Eeva soittaa? Tää on tällainen indonesialainen juttu, minkä mä löysin silloin, kun mä matkustin sinne. Dare I say, tässä on kyllä hieman mielenkiintoinen maku. Keskilja. Very. Tää ei oo kyllä normaalis kuppaa. Hei, I feel quite busy. No mutta, Sari, katsos mitä Pasi osti aiemmin tänään. Ihan sama. Isn't it lovely though? Mulla on aivan täysin samanlainen. Pasi voisi seuraavalla kerralla keksiä jotain vähän omaperäisempää. Aivan. My goodness. Einen schönen guten Tag, Sari. Puhun nyt hyvä mies suomea. Hast du auch huonoja oppilaita in deinem Unterricht? Hei, nyt puhut suomea tai lähet pois. Niin kuin sanottu, Ei susta saa mitään selvää. schönen Tag noch. Ihme kun ei huonolla suomen kielen taidolla edes opettajaksi pääsee. Finglish, sako suomea, pöh. Pojat. Mitä? Huomenta mä vain tuohon Anun kurssille. Jaahas. Joo, no mäkin menin sinne, kun mahtuu paremmin lukkariin se. Ai sopii paremmin lukkariin. Kyllä se on tarvitse viittaa. Joo, ja sä päätet toi näin tervetuloon tunne. Niin. Oon mä kyllä parempi opettaja kuin se Anu.
Senkin poukapää ei edes osaa suomea puhua. Ei pidä pojat vajata liian syvälle taiteilijaelämään. Once you pop, you can't stop.